Meillä oli yli 20 vuotta semmoinen sähkö- ja putkiliike. Ensimmäinen devalvointi kun tuli, niin olisi siitä selvitty, mutta kun toinen tuli vielä, niin nähtiin, että se on aika mahdoton. Me porukan veikkaus lopetettiin kuukausi sitten, koska me sanottiin sille R-kioskin pitäjälle, että meillä on nyt varma systeemi. Eli vuonna 2000 ajateltiin, että jos olisi sitten 4000 ihmistä tässä meidän verkostossa, niin olisi tommoset 200 000 markan tulot. Ja se on kuukaudessa. Tullessa sanoo vaimo, että nyt tullaan syömään rikkaiksi eikä syömään köyhiksi. Niin, tässä on hiustenhoitoaineita, ihonhoitoaineita, hammastahnaa, valkaisevaa, jota voi käyttää myös kurkkulääkkeinä. Sitten kun on kolmannella tasolla, on noin 40-50 ihmistä, niin tulee autobonusta. Haetaan autoliikkeestä auto. Business kiinnosti. Ei ole liikaa, just niin kuin tuosta autosta näkee liikaa tuota budjettia. No eihän sitä kuule, eihän kellään taho olla. Kyllä kaikki suomalaiset tarvitsee autobonusta. Kellä ei riitä. Hei, niin pitkäjännitteisyyttä, jos ei sinä ala kahise vaan tulla välissä heti, niin kellä ei riitä pitkäjännitteisyyttä siihen. Tämä on monta vuotta ilman töitä.